No niin, henkirikosvanki 69. Se on tänään sitten sähkötuolipäivä. Minkälaiset fiilikset? No ei oikeastaan edes jännitä yhtään, mutta yksi kysymys olisi, hei. Onko se eettisesti tuotettua sähköä? Ei, se on ydinvoimalla tuotettua sähköä. Jos yhtään helpottaa, niin sulle tarjoillaan nyt viimeinen ateria, jonka saat valita aika kivasta valikoimasta. Kukaan muu vanki ei syö tänään näin hyvin. No mitä vaihtoehtoisiin ois? Pippuri pihvi, grillattua kobehärkää, sammakon reisiä tai luuydinkeitto. Eikö se ole mitään kasvisvaihtoehtoa?